Missä lintu? Jos minä sijoisin tähän, niin missä lintu istuu? Istuuko se tuossa? Yltääkö se notkemaan? Ehkä ei. Ehkä ei ole hyvä paikka tuo. Jos minä sijoisin tähän, missä lintu istuu? Se voisi istua tuossa, mutta... No joo, se voisi istua tuossa, yltää nokkimaan. Sitten se voi istua tässä takana on oksa. Sieltä siitä nokkimaan. Mä pistän sen tähän. Mä pistän sen tähän pari kertaa tuosta oksa ympäri. Sitten vaan yksi solmu. Nyt mitä minä vielä teen, on katkasin tämmösen pienen oksan. Katkasin sitä vähän pienemmäksi ja tässä on oksa, ne pääsee syömään tästä. Täällä takana oksa, ne pääsee syömään tuosta, mutta tässä on tyhjä tila. Y equals empty space, so I take the axe. And it's gonna mark the spot. Työnnän sen tuohon noin puoleen väliin, ehkä vähän syvemmälle. Testaile sormella, kyllä siinä talitintti istuu ihan mukavasti. Niin nyt ollaan luotu tämmönen otollinen paikka tähän. Tässä pääsee syömään tuosta, tuosta pääsee syömään tästä. Tästä lisäämästämme oksesta pääsee syömään tuossa. Joten, talitanko on nyt asennettu. Voimme lähteä etälle. Kuunnelkaamme taustaa. Voimme lähteä tästä nytten. Joo, niillä kuulostaa olevan jo kiire syömään, niin otetaanpa roskat pois. Joo. Kuulelta. Terveitä mitä. Roskat pois. Suomalainen kirkas vesi. Kannu messi. Ja käppäillään etämälle.